Mulla on sydämellä puhua semmosesta isosta aiheesta kuin suuri usko. Suuri usko. Ja itse asiassa mä törmäsin Raamatussa tähän sanaan, kun Jeesus puhuu suuresta uskosta, niin se alkoi mua kiehtomaan niin, että mä aloin tutkimaan evankeliumeita ja katsoin lävitse ja hämmästyksekseni huomasin, että itse asiassa vain 2 kertaa evankeliumeissa mainitaan ja kerrotaan, että Jeesus ihmettelee ystävien suurta uskoa. Ja mielenkiintoista on se, että molemmilla kerroilla kyseessä on ei-juutalainen henkilö. Kummallakaan kerralla kyseessä ei ole pastori, ei ole lähetystyöntekijä, ei ole apostoli. Toisella kerralla kyseessä on roomalainen kapteeni, sotamies. Ja toisella kerralla kyseessä on kanaanilainen äiti. Ja mitä suuri usko oikein on? Ja mitä se ei ole? Voi sanoa näin, että se ei ole vain muutamien ihmisten uskon sankareiden etuoikeus. Se ei ole monimutkaista. Itse asiassa kaikki suuret totuudet ovat tavattoman yksinkertaisia. Ja mä uskon näin, että meitä kutsutaan takaisin yksinkertaiseen uskoon. Niin kuin alkusanoissa jo kuulimme. Lapsenomaiseen uskoon ja luottamukseen Jeesukseen Kristukseen. Se ei ole myöskään suurta määrää tietoa. Se ei tarkoita, että tieto olisi huono asia. Mehän emme voi uskoa sitä, mitä me emme tiedä. Mutta on ihmisiä, joilla on paljon tietoa, mutta vähän uskoa. Sitten on ihmisiä, joilla on vähän tietoa, mutta paljon uskoa. Ja luetaan toinen näistä tapahtumista täältä Matteuksen evankeliumista luvusta 8 ja jakeesta 5, jakeeseen 13. Ja tämän tekstin pohjalta muutamia ajatuksia. Täällä sanotaan näin. Ja kun hän, Jeesus, saapui Kapernaumiin, tuli hänen tykönsä sadanpäämies ja rukoili häntä. Ja sanoi, Herra, minun palvelijani makaa kotona halvaantuneena ja on kovissa vaivoissa. Hän sanoi hänelle, minä tulen ja parannan hänet. Mutta sadanpäämies vastasi ja sanoi, Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Sillä minä itsekin olen toisen vallan alainen, ja minulla on sotamiehiä käskyni alaisina, ja minä sanon tälle, mene ja hän menee, ja toiselle, tule ja hän tulee, ja palvelijalleni tee tämä ja hän tekee. Tämän kuultuaan Jeesus ihmetteli ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa. Ja minä sanon teille, monet tulevat idästä ja lännestä ja aterioitsevat Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa. Mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ja Jeesus sanoi sadanpäämiehelle, mene, niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtukoon. Ja palvelija parani sillä hetkellä. Tapahtumapaikka oli Kapernaumi. Pieni, mutta tavattoman merkittävä paikka. Se oli Jeesuksen tukikohta, paikkakunta, jossa hän asui. Ja opetuslapsista 12 ilmeisesti 5 oli kotoisin täältä Kapernaumista. Muun muassa Pietari asui siellä ja Jeesus ilmeisesti Pietarin luona. Ja kun Jeesus oli tullut takaisin Kapernaumiin tukikohtaansa, niin roomalainen kapteeni, sadanpäämies, tuli hänen luoksensa. Ja nyt meidän edessämme on tässä, ja muista aina kun luet Raamattua, niin he olivat lihaa ja verta olevia ihmisiä niin kuin sinä ja minä. Ja kun luet tekstiä ja ihmisten elämää, niin samaistu. Ja tässä on mies, jolla oli hätä. Ja mitä hän tekee ensimmäisenä? Aivan ensimmäiseksi hän kääntyy Jeesuksen puoleen. Suuri usko
yksinkertaisesti ensimmäiseksi kääntyy Jeesuksen puoleen. Meillä kaikilla on elämässä eri vaiheissa erilaisia haasteita ja tilanteita. Ja mä en tiedä sinusta, mutta ainakin omalla kohdallani mä olen huomannut lukemattomia kertoja, että mä olen monesti ensiksi luottanut omaan ymmärrykseen ja viisauteen. Tai jonkun toisen ihmisen apuun tai tietotaitoon. Mutta Jumala on muistuttanut minua erityisesti viime aikoina. Minä olen kiinnostunut sinun elämäsi kaikista osa-alueista. Ei ole niin pientä tai niin suurta asiaa. Käänny aina ensiksi minun puoleen. On totta, että se apu voi joskus tulla ja tuleekin toisten ihmisten kautta Jumalan vaikutuksesta, mutta suuri usko ilmenee tässä niin yksinkertaisella tavalla, että tämä mies kääntyy ensiksi Jeesuksen puoleen. Hänhän oli vaikutusvaltainen mies. 100 miestä teki, mitä hän käski. Silloin kun hän sanoi taakse poistu 13 kertaa, niin miehet taakse poistuivat. Tai kun hän sanoi jollekin, että mene tonne, niin tuo mies meni. Hänellä oli varmasti arvovaltaisia ystäviä, taloudellista pääomaa, mutta hän kääntyy nöyrästi ensimmäisenä Jeesuksen puoleen. Suuri usko on tavattoman yksinkertaista. Koettelematonta uskoa ei ole olemassakaan. Ja jokaisen meidän uskomme juuret koetellaan elämän eri tilanteissa. Paavali ja Barnabas palasivat ensimmäiseltä lähetysmatkalta ja halusivat vahvistaa vastauskoon tulleita uusilla alueilla. Niin heidän Raamatun opetussarjansa tuolla toisella kokousmatkalla on kiteytetty näin. He sanoivat, muistakaa, monen ahdistuksen kautta meidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Kaikille ihmisille kaikkialla tulee haasteita ja tilanteita, mutta suuri usko kaikessa yksinkertaisuudessaan kääntyy ensiksi Jeesuksen. Mä sain nuorena uskovana kasvaa tuolla Pietarsaaressa ensimmäiset vuodet, kun tulin uskoon. Ja meillä oli siellä yksi vanhemmisto velistä, Ylisen Esko, tämä halpahallin mies. Ja mulle jäi aina mieleen, kun eri rukoustilanteissa, joskus jaon Eskolle ja joskus jollekin toiselle, niin Eskolla oli aina tapana sanoa näin. Manuel, viedään nämä asiat Herralle. Ja se yksinkertainen lause, niin se jäi elämään nuoren miehen mieleen ja mä huomasin, että se ei ollut ainoastaan se, mitä hän halusi välittää minulle, vaan se oli jotain, mitä hän pyrki toteuttamaan omassa elämässään ja kaikissa haasteissa, viemään asiat aina ensiksi Jeesukselle. No sitten toinen asia, miten suuri usko ilmenee. Miksi tämä arvovaltainen mies tuli Jeesuksen luokse? Hän oli liikkeellä toisen tähden. Hän oli liikkeellä lähimmäisen tähden. Suuri usko tahtoo aina olla siunaukseksi lähimmäisille. Ja tämä mies oli lähtenyt työpaikalta ja tehtävistä liikkeelle kohtaamaan Jeesusta sen tähden, että hänen palvelijansa saisi avun. Tietenkään tarkoita sitä, ettemmekö omia asioita toisi myös Herralle. Totta kai. Mutta suuressa uskossa on aina kysymys siitä, että Jumalan voima ja apu välittyy minun pienen elämäni kautta niin, että se voi koskettaa minua lähellä eläviä ystäviä, lähimmäisiä, naapureita ja sukulaisia. Jeesus sanoi itsestään näin, että hän ei ole tullut maailmaan palveltavaksi, vaan palvelemaan, ja me olemme, kiitos Jumalalle, hänen seuraajiaan. Pelastusarmeijan perustaja William Booth sanoi aikanaan tyttärelleen, kun tytär teki muuttua kodista, niin hän sanoi voimakkaat sanat, ja hän sanoi näin, että muista, sinua ei ole luotu itseäsi varten, tämä maailma odottaa sinua. Eräs nainen kipuili äiti Teresalle aikanaan, että hän on rukoillut vaikka kuinka kauan, että Jumala koskettaisi minua. Mutta mitään ei ole tapahtunut. Jumala ei ole koskettanut minua. Me kerrotaan, että äiti Teresa talutti tuon ystävän Kalkutan kadulle ja osoitti lähinnä apua tarvitsevaa ystävää kädellään. Sanoi,
kosketa sinä Jumalaa, auta tuota ihmistä. Ja siinä oli tavattoman suuri viisaus. Me voimme pyytää Jumalan kosketusta itsellemme, mutta Raamatun opetuksen mukaan me voimme myös koskettaa Jumalaa palvelemalla meidän lähimmäisiämme. Jeesushan sanoi, kaiken minkä te olette tehneet yhdelle minun vähimmistä, sen te olette tehneet minulle. Ja tämä roomalainen kapteeni oli liikkeellä palvelijansa tähden. On siunattu tilanne, jos sinulla on sydämellä joku läheinen tänä iltana. Joku, jonka puolesta olet jo tämän tilaisuuden aikana rukoillut, ja hetken päästä, kun yhdessä rukoilemme, tahdot rukoilla sinä omalla paikallasi. Ja pyytää, että Jumala koskettaisi, Jumala pelastaisi, vapauttaisi, parantaisi, johdattaisi. Jeesus vastasi tuolle miehelle ja sanoi, että minä tulen ja parannan hänet. Tuo mies uskoi ja ymmärsi etukäteen, ja niitä oli vain harvoja, että Jeesus voi auttaa ja koskettaa ei-juutalaista. Ja suuri usko kaikessa yksinkertaisuudessaan näkee Jeesuksen suurena. Ja Jeesus oli hämmästynyt siitä, koska hän oli tottunut, että ihmiset pyysivät häntä eri paikkoihin. Ja nyt kun Jeesus sanoi, että minä tulen käymään sinun luonasi, niin tuo mies sanoi, että ei sinun tarvitse tulla. Vähän uskoi, että vain ja ainoastaan kun Jeesus sanoo, niin silloin tapahtuu. Juutalaiset ajattelevat näin, että Jumalassa on kaksi ominaisuutta, jotka tekevät hänestä ylivertaisen, mitä kenelläkään toisella ei ole. Ja nämä ominaisuudet tekevät Jumalasta Jumalan. Ja ne ominaisuudet ovat, Jumala on luoja ja Jumala on kaikki valtias. Kukaan toinen ei voi luoda niin kuin Jumala. Ja kukaan toinen ei ole kaikki valtias niin kuin Jumala. Ja tämä roomalainen kapteeni, hän on ei-juutalainen ja hän näkee aivan kuin etukäteen jo Jeesuksen niin suurena, että hän uskoo, että Jeesus voi auttaa häntä. Hän uskoi, tämä mies on kaikki valtias. Ja hän tässä asiayhteydessä puhuttelee Jeesusta kaksi kertaa sanalla Herra. Ja hän kertoo itse kapteenina oman kokemuksensa auktoriteetista. Ja hän perustelee ja sanoo, että minulla on miehiä käskettävänä. Kun mä sanon tälle, niin mene, niin hän menee. Kun mä pyydän tuota, että tule, niin hän tulee. Sen tähden hän saattoi sanoa, että Jeesus, sinulla on auktoriteetti. Sinä olet kaikki valtias, sinä olet Herra. Kun sinä sanot sanan, niin silloin tapahtuu. Mä kävin Kajaanissa aikana armeijan ja toisessa jääkärikomppaniassa ja Kainuussa on aina paljon lunta ja meitä sanottiin hiihtokomppaniaksi. Ja me hiihdimme aika paljon ja meillä oli sitten kerran semmoinen yömarssi tulossa, koko komppania oli siinä ilta 11-12 kerätty keskellä, ei mitään metsä aukealle ja luutnantti tuli komeasti sitten moottorikelkalla pelipaikalle ja huudatti porukkaa siinä, 100 nuorta miestä, ja sitten hän sanoi lopuksi meille, että yö on meidän komppania. Ja me vastasimme, yö on meidän, herra luutnantti. Ja sen jälkeen hän käynnisti moottorikelkkansa ja katosi horisonttiin. Emmekä nähneet häntä tuolla yömarssilla ollenkaan. Mutta hän luotti siihen, että hänen sanansa voimasta tuo komppania marssii yön. Koska hänellä oli auktoriteetti. Ja nyt tämä roomalainen kapteeni sanoi, että minullakin on auktoriteettia, mutta sitä on vaan näin pikkasen. Joo, se koskettaa vaan näitä kavereita. Mutta nyt mä olen tekemisissä jonkun niin suuren persoonan kanssa, että jos hän sanoo sanan, niin silloin tapahtuu sellaisia asioita, mitä ei tapahdu kenenkään toisen sanan voimasta.
suuri usko näkee Jeesuksen suurena. Ja tämä mies sanoo, vaikka ihmiset pitivät häntä ilmeisesti vaikutusvaltaisen, niin hän sanoi, että en minä ole sen arvoinen, että sinä tulisit minun kattoni alle. Hän näkee itsensä pienenä ja Jeesuksen suurena. Sellaista on yksinkertaisuudessaan suuri usko. Nyt super tärkeä asia, kuuntele tarkasti. Suuressa uskossa ei ole kyse suuresta uskosta, vaan suuresta Jumalasta. Vielä kerran, suuressa uskossa ei ole kyse suuresta uskosta, vaan suuresta Jumalasta. Jumalan mies Hudson Taylor sanoi aikanaan, että Jumala ei etsi niitä, joilla on suuri usko, vaan niitä, joilla on usko suureen Jumalaan. Suuri usko luottaa enemmän Jeesuksen sanaan kuin ihmisten mielipiteisiin. Jokaisen meidän elämään tulee varmasti tilanteita, joissa me joudumme valitsemaan, että luotammeko me Jeesuksen sanaan vai ihmisten mielipiteisiin. Ja ne on usein tilanteita, joissa näkyväinen sotii näkymätöntä vastaan. Sullakin on varmaan kokemusta, että sä olet saanut sanan ja viestin Jumalalta, mutta se ei ole millään tavalla vielä konkretisoitunut tähän näkyvään todellisuuteen. Ja silloin me taistelemme, että uskon luottamus vai oma inhimillinen järki. Raamattu on täynnä lukemattomia esimerkkejä. Muistatko esimerkiksi sen lesken, joka jäi puille paljaille, kun hän menetti puolisonsa? Ja hänellä oli kaksi poikaa ja isot velat päällä. Ja minkä sanan hän sai? Lainaa naapurustosta tyhjiä astioita, ja sen jälkeen se pikku tilkka desivera öljyä, mitä sulla on, niin ala kaatamaan sitä, niin sitten rupeaa tapahtumaan niin, että ne kaikki tulee täyteen. Ja öljy oli siihenkin aikaan tavattoman arvokasta. Järki vastaan sanaa. Tai kun Jeesus sanoi Pietarille, kun Pietari kysyi, että jos se olet todella sinä, niin kutsu minut tykösi vettä myöten, ja Jeesus sanoi, että tulee. Pietari sai sen sanan. Sehän olisi järjetön ajatus. Eihän se vesi voi kantaa. Ei se voikaan kantaa. Ja lukemattomat on kokeillut sen jälkeen, mutta Jeesus sanoi sen Pietarille, ja sen tähden se kantoi. Ja sen tähden sieltä pienestä astiasta tuli öljyä 10 litroja, koska Jeesus oli sanonut sen sanan. Ja nyt kun Jumala on sanonut sinulle sanan, niin ojentaudu sen mukaan. Niin kuin tämä roomalainen kapteeni, joka sanoi, että Jeesus sanoi ainoastaan sanaa. Mä muistan, meillä oli Kuopiossa semmoinen tilanne, että me oltiin suunniteltu isoa evankeliumiskampanjaa ja jakaa savolaisten oman pojan, eli Tapio Nousiaisen, hyvin tunnettua kirjaa Yksi ainoa elämä, jota on painettu Suomessa ehkä noin 1 000 000 kappaletta tällä hetkellä. Ja meillä oli iso kaupungin osa, mihin halusimme jakaa sen täyteen, mutta se vaati 1000 euroja. Ja samaan aikaan oli haastava tuota kassatilanne, ja sitten oli se sunnuntai-aamu, kun me sovittiin veljen kanssa, nyt me tehdään sitten se päätös, että luotetaanko me siihen, että nämä varat jostain tulevat, vai puhaletaanko me peli poikki, koska inhimillisesti näyttää siltä, että emme voi sitä tehdä. Oltiin rukoiltu sitä asiaa, ja sinä aamuna kanssa vielä huokailin ennen siihen palaveriin menoa, ennen aamutilaisuuden alkua, ja sain Kuningasten kirjasta sanan kohdan. Siinä on se kohta, kun profeetta Elia menee sen köyhän leskivaimon luokse sen johdosta, että nälänhädän aikana hän on saanut Jumalalta viestin, että täällä häntä elätetään, kun muualla ei ole enää leipää. Ja nyt tuo leskivaimo vastaa, että hänellä on vaan tämän päivän tarpeet, ja sen jälkeen ei ole enää mitään syötävää. Mutta tuo Jumalan mies Elia sanoo erikoiset sanat, leivo minulle ensin. Ja tämä 3 sanaa mä sanoin, leivo minulle ensin.
Ja mä tulin hymyssä sun veljeluokin, että veljet, mä sain Herran sanan. Leivo minulle ensin, eli toisin sanoen, leivotaan Jumalalle ensin, laitetaan evankeliumi isosti liikkeelle ja luotetaan siihen, että Herra pitää huolen. Ja ihmeellistä kyllä, niin tapahtui. Ei tullut mitään isoa yksittäistä jostain, vaan pienet purot ja se tarve täyttyi ja saimme toteuttaa sen, mitä olimme suunnitelleet ja kokeneet. Koska olimme saaneet sanan viedä evankeliumia sinne alueelle. Tämä tapahtuma on niin hämmästyttävä, että jopa Jeesus itse hämmästyy. Ja hän aivan kuin pysäyttää porukan ja sanoo niille, jotka häntä seurasivat, että totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa. Näitä on siis vain kaksi kohtaa evankeliumissa ja tämä on toinen niistä. Jeesus oli siis vaeltanut ympäri Israelia niiden ihmisten keskellä, joilla oli valtava Jumalan tuntemisen ja Jumalan ihmeiden historia. Heidän siis piti tuntea Jumala. Heillä oli paljon tietoa, mutta vähän uskoa. Ja tällä pakanamiehellä oli vähemmän tietoa, mutta hänellä oli suuri usko. Niin suuri usko, että Jeesuskin ihmetteli. Jeesus siis mielistyy uskoon. Evankelista Rainer Bonnke on sanonut aikana, että usko on ainut valuutta, joka toimii Jumalan valtakunnassa. Ja siinä on kaikessa yksinkertaisuudessaan nämä puolet. Luotamme, että Jumala tekee sen, mitä hän sanoo, ja pyrimme tekemään sen, mitä hän meiltä pyytää. Silloin saamme kokea, että tarpeemme täyttyvät. Ja tässä asiayhteydessä Jeesus sanoi, monet tulevat idästä ja lännestä ja aterioitsevat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa. Mitä hän tarkoitti? Hän tarkoitti, tulee olemaan lukematon määrä ihmisiä pakanamailta, tarkoittaa meitä suomalaisia myös, jotka tulevat aterioitsemaan uskon isien kanssa taivasten valtakunnassa. Ja hän samaan aikaan surkutteli sitä, että voi minun omaa omaisuuskansaani, jolla on valtavasti tietoa, mutta vähän uskoa. Tässä tilanteessa tämä mies oli etujoukoissa niissä lukemattomissa, jotka tulisivat uskomaan Jeesukseen. Suuri usko on itse asiassa tavattoman yksinkertaista. Se ei ole monimutkaista. Se on yksinkertaisesti uskoa Jeesukseen sellaisena kuin hän on itsensä ilmoittanut. Ja usko on niin kuin silmä. Se avautuu pala kerrallaan enemmän ja enemmän näkemään, millainen Jeesus on. Ja mitä kokonaisemmin näemme, kuinka ainutlaatuinen persoona hän on, niin kuin alkusanoissa kuulimme, sitä enemmän uskallamme luottaa häneen elämämme eri osa-alueilla. Ja kaikista niistä kokemuksista, mitä sinulla ja minulla on kertynyt pidemmän tai lyhyemmän uskon elämän matkan varrella, niin niissä tulee sellaista hengellistä pääomaa, jotka toimivat aivan kuin ponnahduslautana. Ja varustavat ja rohkaisevat meitä eteenpäin niissä tulevissa haasteissa, tilanteissa ja kysymyksissä, mitä meillä on. Koska usko on niin kuin lihas, kun me käytämme sitä, niin se vahvistuu. Mutta jos se ei ole käytössä, niin se surkastuu. Ja tässä Matteuksen evankeliumin 8. luvussa me näemme roomalaisen kapteenin yksinkertaisen, mutta suuren ja jopa Jeesuksen hämmennyksiin saavan uskon.
tämä sana, kun mä olin sen äärellä, niin se rohkaisi mua. Se siunasi mua, mutta se myös haastoi minua. Ja mä mietin sellaista asiaa, että eräänä päivänä perillä Jumalan arvosta. Ja haluaisi, että olisi sellainen tilanne, että Jeesus sanoisi, että Manuel, monia hienoja ohjelmia, mitä olin ajatellut sinun pienen elämäsi varalle, toteutui. Mutta sitten oli vielä monia tilanteita, jos olisit uskaltanut uskossa hypätä. Esimerkiksi sen roomalaisen kapteenin tavoin, niin olisit sitä ja sitä saanut vielä kokea minun yhteydessä. No emme ehkä niitä asioita askartele silloin siellä perillä, mutta ymmärrätte tämän ajatuksen, koska tämä ainutlaatuinen elämän lahja, uskon lahja, jonka me olemme saaneet, saako se toteutua kaikella sillä, mitä Jumala on sinun kohdallasi ja sinun elämäsi tilanteisiin tarkoittanut. Nyt me hiljennymme yhdessä rukouksen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos tästä iltahetkestä. Kiitos tästä roomalaisesta kapteenista, joka innoittaa ja osoittaa meille yksinkertaista, mutta tavattoman toimivaa ja suurta uskoa ja luottamusta sinuun, Jeesus. Kiitos siitä, että näet jokaisen meistä tänään täällä, Herra, ja näet erityisesti ystävä, joka ehkä vielä omista henkilökohtaista uskoa sinuun. Niin Jeesus, kiitos, että usko on lahja. Kun me tahdomme saada syntimme anteeksi ja käännymme sinun puoleesi ja uskomme sinuun, niin sinä annat meille uskon lahja, Jeesus rakas. Ja kiitos siitä, että jos on joku sellainen ystävä tänään täällä Vapaakirkon kirkkosalissa tai Facebookin äärellä, niin kiitos siitä, Herra, että tällainen ystävä saa uskossa kääntyä sinun puoleesi ja kokea, että Jeesus antaa synnit anteeksi ja antaa uskon ja luottamuksen, ja hän saa lähteä seuraamaan sinua, ihmeellinen Jeesus. Ja kiitos, Herra, että näet monet ystävät, jotka ovat uskon matkaa tehneet jo pitkästi ja ovat eri elämäntilanteiden keskellä, kenties omassa elämässä tai läheisten kohdalla, niin kiitos Jeesus siitä, että saamme jälleen kääntyä sinun puoleesi. Kääntyä sinun puoleesi, jolla on kaikki valta ja voima. Ja sanoa, että Jeesus, tähän tilanteeseen pyydän, sano ainoastaan sana. Sana sinun maailmoista, niin silloin asiat muuttuvat, Jeesus kallis. Kiitos siitä, että siunaat ja rohkaiset ja vahvistat jokaisen ystävän uskoa, joka uskon sinuun jo omistaa tänä iltana. Ja Jeesus, kaikki se, mitä tuleviin päiviin olet meille itse kullekin ja yhdessä seurakuntaperheenä varannut, niin Jeesus, tahdomme uskossa hypätä sinun kyytiisi, Jeesus. Kokemaan ja näkemään ja aistimaan ja tuntemaan sinun suunnitelmien toteutumista, Jeesus. Kiitos siitä, että olet keskellämme ja siunaat meitä, kun saamme vielä tässä yhdessä hetken olla rukouksessa eri aiheiden puolesta. Jeesuksen nimessä. Amen.